tänään on ystävänpäivä ja mä teen vlogia, koska siis mun mielestä ystävänpäivä on Suomessa niin melkeinpä samanlainen kuin mitkä muutkin päivät vaan. Paitsi että no, koulussa on jotain aktiviteettia ja sitten sillä mä annan mun parhaalle kaverille ystävänpäivälahjan semmosen ihan pienen vaan, että vähän niinku muistan silleen vähän, mut siis en mä silleen niinku mitään oo ostanut silleen millään mitään luisuittanut lompakkoa, tiedättekö? Et silleen niinku ostaa silleen niinku niin semmosen pienen lahjan. Niin joo, niin mä annan sen tälleen sille. Ja sit muuten mulla on perjantapäivä, mulla on LV:n tunteja 2 ja sitten mulla on englantia ja yhteiskuntaoppia 2 tuntia. Ja sit mulla on vielä kuvista vikana pari tuntia, niin ihan perjantapäivä. 7 tunnin päivä tänään, mutta kuitenkin sille rentoja aineita. No joo, mut nyt mä olen lähtenyt kohta kouluun. Mulla on siis asuna. Mä oon vessassa. Mä oon äsken hiuksia. Mulla on tämmönen paita. Ja sit mulla on tällaset. Tää paita on muistaakseni Ginasta. Mulla on itseasiassa vaan lappu sehässä. Jota on Ginatrikaast. Sit nää farkut on Sarasta. Niin joo, niin näillä mennään ja tervetuloa mun päivään. No, miltä maistuu? No, ei kovin hyvältä, hei. Mä oon tullut koulusta. Mä nyt lähden käyttämään. Oli siis ehkä tunti sitten. Iskä tekee töitä. Niin mä oon niinku koiravahtina. Tai silleen se on etätöissä. Mä lähden käyttämään meidän koiraa ulkona. Nytten on siis ystävänpäivä, niin mä huomasin, että tuolla postissa, en nyt välttänyt, että toisella puolella, mutta oli 2 tämmöistä pakettia. Toinen mun isovanhemmilta ja sitten toinen mun äidin siskoilta ja niiden perheellä, tai niinku mun tädiltä ja niiden perheellä. Mut joo, nyt me chillataan hänen kanssa ja kohta olemme tekemään ruokaa. Siis uskokaa tai älkää, mä söin äsken ruuan ja tein mun kemian ja matikan läksyt. Mä tein läksyt niinku edellisiltana, yleensä noin aamulla, mutta siis mä olin ylpeä. Mut mulla oli siinä silleen niinku aikaa. Mut nytten mun pitää lukea tätä kirjaa. Ja jos mä oon ihan rehellinen tästä kirjasta, mä oon lukenut siis ton verran. Ehkä niinku 1/4. Niin jos mä oon ihan rehellinen tästä kirjasta, niin toi on vähän silleen, ainakaan vielä ei oo silleen tapahtunut mitään silleen
hirveän jännittävää tai kivaa. Tämä on vähän silleen tylsä, kun toi on aika silleen hidas tempoinen ja mä tykkään vähän niinku tommosesta niinku mikä missä tapahtuu, mut mä ajattelin nyt sitten lukea tätä ja sitten mä varmaan katon Brooklyn Nine-Nine tai Duo tai jotain, en tiedä vielä. Mut joo, nyt tää. Ja tänään on ystävänpäivä ja Mandy Mai synnytti. Me oltiin koulussa ja apua! Sitten me laitettiin sille onnitteluviestit kommentteihin. Mut joo, nyt mä alan lukea tätä ehkä jonkun tunnin ajan. No niin, eli mä kohta lähden kouluun. Kello on nyt 7:50. Joskus viemisen päästä alan näyttää ulkovaatteita. Mä menen autolla tänään. Iskä vie mut, me haetaan mun paras kaveri ja sit se vie meidät kouluun. Koulun jälkeen mun pitää käyttämään koiralenkillä. Sit mä luultavasti menen salille illalla. Ja silleen. Ja mä voin näyttää nyt nopeanne ystävänpäivälle, mitä me saatiin. Okei, eli mun niinku serkuilta, tädiltä, niin saatiin tällaiset. Aivan ihanaa. Sit äiti osti mulle ja mun veljille tällaiset. Ja kissaan, tää on aivan ihanaa. Ja mun lempisukulla on Kinder. Sitten saatiin äitin työkaverilta kautta kaverilta. Niin tällainen ihana keissa. Mä rakastan keissaa. Sitten me saatiin mummalta ja vaarilta niin tällainen suklaalevy. Tällainen setäkortti. Ja sitten mun serkuilta ja niin kuin äitin siskolta tädiltä, niin mun ihan lempparia suklaata. Tai siis Kinder ja tää. Niin ihan yhtiä lemppareita, sille vähän erikoisempaa. Tee mitään patseria. Mä rakastan patseria, mutta siis tää. Tää on aivan ihanaa. Mä rakastan tätä jäätelöäkin, mut joo. Niin noita sitten pääsen illalla syömään. Nyt mulla ei näy hiuksiakaan, mut mä lähden nyt käyttämään tota... Tuolla on niin kova pakkanen, niin mulla on tuolla sisällä ja sit mulla on tämmönen... Tälleen. Niin lähden käyttämään häntä ulkona. Mä tulin nyt salille. Mulla on nyt tämmönen paita ja sitten treenitoppi, housut ja sitten tietty kengät. Mut joo. Nyt mä meen treenaa. Täällä on jonkun verran väkeä, niin mä en viitti hirveesti kuvata, mutta katsotaan. Mä tulin sieltä salilta, mä menen nyt kävelemään teken kaupassa ja sitten menen kotiin. Jee jee. Mistä? Mä siis tilasin Dermasilta tuotteita. Mä tilasin tämmösen kynsiöljyn. Mä halusin vaan testaa tätä. Sitten ihan mun lemppari rasvaa kautta kielivoidetta tää. Tasapainottava kielivoide. Tää on ihan mun lemppari. Oon käyttänyt tätä aikaisemminkin. Ja tilasin nyt uuden. Sitten mä, tää tuli jotenkin silleen niinku kaupan päällisenä. Tavallaan lahjana, kun me ollaan tilattu niin monesti. Niin tämmönen kulma väripuuteri. Ja sitten mä tilasin kulma karvea ripsigeelin. Koska mulla on loppunut. Ja mä haluaisin yleensä, että mä en aina jaksa käyttää ripsaria tai muuta kulmatuotteita, niin tää on sitten tosi helppo, että laittaa vaan tätä, niin sitten näyttää jo silleen päivittyneeltä. Mut joo. No. Missä on oikealta ne? Mulla ei nyt siis on meikkiä. Niin mä näytän nopea, että mitä mä oon käyttänyt nytten, kun mulla on loppunut tää. Nyt mä taas saan käyttää tätä. Mut niin mitä mä... Miksi tää on tällainen? Niin mitä mä oon käyttänyt tässä välissä, niin mä käytin
tätä CeraVen. Tääkin on ihan mulle ympäri. Tää on ehkä parempi mulla kesäisin. Mulla on tää. Ja sitten mulla on tää. Tässä on SPF-suoja. Niin tota, nuo on ihan mun lemppareita kesäisin. Mutta nytten mä rakastan tätä. Tää on ihan super hyvä. Suosittelen.